Tässä on SP:n työntekijä Albert, joka on oikeastaan hyvä tekemään temppuja, mutta ei osaa kodyä. Eli siihen meidän piti tänään tehdä muutos. Ja mä en aikonut päästä Albertia lähtemään ennen kuin se on ländännyt sen. Me aloitettiin harjoittelu treenaamalla ihan perus mahalleen hyppäämistä. Kodussa pitää nimittäin tulla mahalleen silleen, että jalat osoittaa tälle ylöspäin. Se oli Albertilla hyvin hallussa jo valmiiksi, joten seuraava vaihe oli hyppiä tälleen mahalta selälleen. Nekin meni jo aika luontavasti, joten siitä Albertin piti vaan tehdä sitä. Mä näytin hänelle vielä pari esimerkkiä ja me analysoitiin niitä vielä hidastuksella. Ja sit oli Albertin vuoro. Mä työnsin hänelle patjaa ja se meni jotenkin ola yli. Mutta Albertin piti vielä ländätä tää, joka ei näköjään olisi ihan helppo homma. Pari yritystä, niin Albert sai sen suoristettua jo paremmin ja pari lisää. Niin alkoi menemään jo ihan hyvin, ainakin välillä. Vähän ajan päästä me päätettiin kuitenkin koittaa tätä joustavampaa trampaa, jos mahan päätit mennä siellä yhtään paremmin. Ja muutama yrityksen jälkeen se läntäs. Kyllä!